Mihin minä elämäni liitän tällä planeetalla, kun nyt purkillisen raviolia tästä supermarketista ostan? No, vehnä Ukrainasta, naudat Puolasta, siat Tanskasta, tomaatit Portugalista, oliivit Italiasta, kananmunat Ranskasta. Mausteiden suhteen mentiin sitten Euroopan ulkopuolelle. Tölkki, tarvittiin tinaa louhittiin brasilialaisilta avolouhoksilta, pelti, tarvittiin rautamalmia, sitä louhittiin sieltä, mistä halvalla saatiin louhittua, sulatettiin sulattamossa malmista rauta irti, valssattiin tölkki, sitten paperinen etiketti, vähän kaatui ikimetsiä, kaadettiin metsät, keitettiin sellut, painettiin paperit, painomusteet kemiantehtaasta ja liimaa vielä, että saadaan se etiketti pysymään purkin pinnassa ja lakkaa vielä sitten ennen kuin sinne purkkiin sujautetaan ranskalaisen raviolitehtaan valmistama ravioli. Sen jälkeen logistiikkaketjut pyörimään ja kohta purkki on suomalaisessa supermarketissa.